kääntöpolo oli vahvasti kaiken aikana. Siellä oli maallista kiusausta erilaisissa muodoissa, kunnes tuli kieltolaki ja kaikki kiva koitettiin polkea lokaan. Tämä seuraava kappale kertoo siitä. Eli you can't get that stuff no more. Still can't. Kellosta, mitä oli sovittu, ja tämä antaa teille pienen mahdollisuuden tutkia hetken tätä näyttelyä. Joo, mä voin. Mä oon Aivo Ollikainen, mä oon Finnish Blues Societysta. Ja tuotiin tuo näyttely tuohon tänne Ylöjärvelle luomaan. Ja tossa on tässä on näyttelyn tämä käsiohjelman kuva ja siinä istuu kansivuon ottaja, eli Ylöjärven suuri mies, ei syrjä vaan kallio. Ja tämä Finnish Blues Society on toiminnan melkein 50 vuotta. Ja tuona tätä bluesin ilosanomaa yritetään levittää tänne Suomen kansalle. Tämä on Bluesnet-lehden kautta, joka on ilmestynyt vuodesta 1968, 47 vuosi menossa. Tätä on koko ajan tehty niin kuin amatöörivoimin, harrastajavoimin, mitään palkattua ihmistä ei ole ollut. Ja tämä on niin kuin tällä hetkellä toiseksi vanhin alan julkaisu maailmassa. Siinä on vaan se onnettomuus, se vanhin sattuu olemaan Jefferson, joka ilmestyy Ruotsissa. Tutkittiin tämän tilannetta ja päädyttiin siihen, että tämä on ilmestynyt 68 heinäkuussa ja Jefferson Pirulana ensimmäinen onnettomana kesäkuussa 68. No siinä on yksi semmoinen lohtu, että sen päätoimittaja nykyään on Anders Nilsson ja hän on syntynyt Tammisaaressa ja hän on suomalainen. Ja sen lisäksi meillä on sitten tuollainen Blue Note Records, jossa julkaistaan
pari vuodessa. Tänä vuonna julkaistu 2 ja tänä vuonna julkaistaan 1. Ja sitten meillä on tietysti tällaista nykyään myös kansallisuuspuolella, eli on tietysti välillä tuonne Blues Foundation Memphisiin muutaman kerran. Sitten nyt on 4. kertaa on EDC, eli eurooppalainen blues Eurovisio, ja sitten tänä vuonna tuolla Riikassa. Yllätys sinne menee esiintymään Ina Forsman ja Helge Dahlqvist, jotka esiintyy tällä viikolla. Lippuja on jäljellä. Joo. He lähtevät huhtikuun 15.20. Riikassa. Lähtevät sinne sitten esiintymään. Siinä oli, täällä on ollut Hannibal Tiipos oli viime vuonna ja sitten oli Ismo Lauristo ja Mikke ja Leffi ja Sheffi ja Joe Barry oli silloin siellä Saksassa ja Joe Barry oli myös Memphisissä. Nyt siellä on toi Black River Bluesman on nyt tällä hetkellä esiintymässä ihan alta ensi tiistaina. Ja Blues Foundation. Tuossa näyttelyssä on sitten suomalaisen bluesin historia, se alkaa vuodesta 1967, vaikka nyt tämä on juhlallisesti puolivuosisataa suomalaisen bluesharrastuksen sielunmaisemaa tämä näyttelyn nimi, mutta ehkä me saadaan sen puolivuosisataa menneitä tiedetään muuta. Ja se alkaa vuodesta 1967 ja päätyy vuoteen 2010. Ja siellä viimeisenä on sitten kaikkein tärkein kuva, jossa me Blues Newsin edustajat olemme ottamassa Memphisin tämän IPC-kilpailun jälkeen tämmöistä Keep the Blues Award-palkintoa. Tähän näyttelyyn Jyrki Kallio tuossa, joka on ottanut muun muassa näyttelyn julisteessa olevan kuvan ja muutenkin hänen kuviaan on tässä. Ja sitten Junilan Pasi. Käsi ylös, Pasi. Pasi on järjestänyt koko tämän näyttelyn tänne. Kiitos heille.